Still alive, Miss Croft. You are resilient. But over the decades, I've killed more mortals like you than I can remember. And stole their body parts like a cheap grave robber. As I will now take yours. To wake this thing, you are grotesque. Only my great hearts can cause the higher race to flourish again. So I guess it's up to me to stop you then. I hunted down and killed the last of the Lux Veritatis. I am immortal. The shards! Scary, huh? For you. It is my destiny to breathe hell on Earth. You are nothing to me. You know, it's gonna be a real pleasure to shut you up. Näyttää siltä, että ystävällemme Soroksella on ongelmia. Soros on näyttävästi tehnyt asioita, mutta hän on tietenkin, ei ole tietenkään syyllistynyt niihin. Ei tietenkään, ei voi olla totta. Ei, asia on näin. Jotkut kauheat salaliittoteoriaistijat väittävät, että meidän rakas ystävänne Gorg Soros, joka siis todellakaan ei ole ollut mikään natsi-informantti nuoruudessaan, se ei ole hänen menneisyytensä, ei todellakaan älä käy katsomassa mitään sellaista, se on täyttä valhetta. Niin asia on näin. Jotkut väittävät, että hänet olisi pidätetty. Oi, ei todellakaan ole. Ei. Eikä hän todellakaan ole linkitetty Dominions-nimiseen yritykseen, joka on tehnyt vaalihuijauksia Amerikan maalla. Se on täyttä valhetta. Se on täyttä huijausta. Todellakin. Ja kaikki uutiset nyt, mitä Sorosista tulee, niin se on ihan täyttä huuhaa uutista. Muistakaa, hän on suuri hyväntekijä. Ihan muuten vain hän tuhosi Britannian talouden ja muiden maiden talouksia tällä bisneskeinottelullaan. Ihan muuten vain. Hän on hyvä filantrofi. Hänellä on ideologia. Hän haluaa tehdä maailmasta paljon hänen kaltaisemman paikan. Ja tietenkään me emme tiedä, minkälainen se maailma olisi. Ja tietenkin toivoisimme, koska hän on suuri hyväntekijä, että se olisi todella hyvä maailma. Etenkin senhän takia hän on ollut rahoittamassa näitä Dominionsia ja kaikenlaisia muita iloisia järjestöjä. Jotkut ovat jopa väittäneet, että, siis eihän minä itse väitä mitään, mutta jotkut ovat väittäneet, että hän olisi linkitetty tähän meidän toiseen iloiseen ystävälliseen järjestöön nimeltä Antifa, ja kaikkeen tällaiseen muuhun rahoitettuun niin kuin mielenosoitukseen, joka on tietenkin laillista. Muistakaa, kuitenkin fiksit mielenosoitukset, kaikki tällaiset niin kuin kauheat kansallismieliset mielenosoitukset, ne on niin kuin no, ei saa niin sanoa, kauheuta, että muistakaa, Soros on kaikkien kaveri. Soros haluaa kaikille hyvää. Ja loppujen lopuksi Soros on vain ihminen, joka ei haluaa tuntea, että hänestä välitetään. Ja että hän välittää todellakin teistä.